Hyvää päivää Indresin kuulijat. Käydään analytikko Erkki Vesalan kanssa tällä videolla läpi Wärtsilän sijoituskohteen. On tosiaan Erkki kääntyi vähän puolelle. Käydään läpi miksi, ja puhutaan energian sekä Marinen pitkän aikavälin näkymistä. Erkki, aikana kysymyksenä. Tosiaan sä käännyit pitkän positiivisen alan jälkeen negatiiviselle puolelle osakkeessa. Minkä takia? Pikkasen kun analysoi noita Wärtsilän markkinoita nimenomaan laitepuolen näkymiin, niin kyllä mä näen, että tällä hetkellä noi riskit on materialisoitumassa, mitä tulee Wärtsilän moottoripuolen kysyntään sekä voimalapuolella että sitten niin kuin Marine puolella. Ja toisaalta tuo osakkeen arvostus, niin se on kuitenkin kohtuullisen tiukka melkein kaikilla mittareilla, mitä tässä on näkyvissä, että nämä kysyntänäkymät pitää ne ajurit aika niin kuin harvassa, ja jos arvostus on tiukka, niin ei mulle oikeastaan nyt jäänyt tällä hetkellä muita vaihtoehtoja. Kun 4 tulos julkaistaan ensi torstaina, mitä odotuksia sulla on sen suhteen, missä sulla on päähuomio? Yhtiöhän on oikeastaan se, mitä on kaidattu, niin on, että liikevaihto, koko vuoden liikevaihto tulee alas semmoinen 10%, ja Q4:lla se tarkoittaa noin 25%+ vuoden takaisin. Siinä nyt ei ole kauheasti riskiä. Kannattavuuden suhteen tietysti, niin me ollaan kohtuullisen lähellä konsensusta, vaikkakin se alapuolella oikaistujen bittimarginaali tuolla 90% paikkeilla. Ei siinäkään mitään kauhean isoja riskejä ole. Mutta sitten se tosiaan tilauskertymä, siinä me ollaan konsensusta varovaisempia. Iso negatiivinen muutos siellä tulee joka tapauksessa. Isosta tilauksista ei ole kauheasti tiedetty ainakaan tähän mennessä. Ja sitten tietysti ennen kaikkea noi markkinanäkymät nyt niin kuin alkaneelle vuodelle. Wärtsilähän peruu aikaisemmat markkinanäkymänsä koronan takia jo viime maaliskuussa, että nyt oikeastaan ensimmäinen kerta taas, kun pitäisi jotain sanoa, että mihin päin se markkina on menossa. Ja siinä on se hyvä puoli, että koska vertailukausi on niin heikko, niin kyllä sieltä jotain positiivista se markkinanäkymissä varmaankin pitäisi sanoa, mutta tosiaan kun siitä ei kauhean isoja, iloisia johtopäätöksiä vielä voi vetää tosiaan, koska kasvu on, tulee joka tapauksessa, mutta ei se vielä mitenkään kauhean rouheaa kasvua tule olemaan tänäkään vuonna. Sä video alussa jo viittasitkin, mutta tosiaan nuo pitkän aikavälin näkymät, jos käsitellään eka tuo energiapuoli, niin onko käymässä niin, että Wärtsilästä tulee semmoinen väliin putoaja? Ei välttämättä, mutta sanotaan, että riskit sen suuntaan on kyllä kasvanut, ja tässä on takana ennen kaikkea, kun puhutaan uusiutuvista, puhutaan aurinko- ja tuulivoimasta, niin kyllä noin niin kuin sähkön varastointijärjestelmät, ennen kaikkea tietysti akkujen ja akkukapasiteetin, niin sen hinnat on tullut alas aika lujaa ja itse asiassa melkein niin kuin kiihtyvällä vauhdilla. Että keskimäärin viimeisen 8 vuoden aikana melkein 20% vuodessa tullut akkukapasiteetin hinta per megawattitunti niin on tullut alas. Ja jo nykyisellään niin pystytään tarjoamaan aika monta tuntia nyt sitten niin kuin akkukapasiteettia tällä niin kuin aurinko- ja tuulivoimalle tilanteessa, jossa aurinko ei paista tai ei tuule. Ja tämä on nyt sitten niin kuin vähentänyt tavallaan tai kaventanut sitä Wärtsilän markkinapotentiaalia, mitä tulee tähän kaasumoottorin tarjoamiseen säätövoimana tuonne. Ja yksi semmoinen lisäparametri tähän muuttuneeseen tilanteeseen on vielä se, että iso kaasuturbiinivalmistaja General Electric, he markkinoivat nykyisin tämmöisiä hybridiratkaisuja, että on aurinko- ja tuulivoimalla, sinne myydään ensin akkukapasiteettia ja sen päälle sitten kaasuturbiini. Miten tämä liittyy Wärtsilään on se, että aikaisemmin näitä Wärtsilän moottoreita markkinoitiin nimenomaan, että pystytään nopeasti saamaan käyntiin ja ajamaan alas toisin kuin kaasuturbiinit. Mutta nyt sitten kun se joustokohdan tarjoakin nämä akkukapasiteetti, niin siinä on tavallaan tietty Wärtsilän kilpailuetu suhteessa kaasuturbiineihin on kyllä sulanut aika nopeasti, ja tämä on tietysti tietynlainen uhkakuva tämäkin. No jos se ihan välein putoaja, niin monet sijoittajathan on tällä hetkellä hyvin kiinnostuneita energiamurroksesta, niin jääkö Wärtsilä vähän sitten sivusta katsojaksi? Se on mielenkiintoista. Wärtsilähän on nyt sitten vannonut muun muassa tämän Power to X, eli vedystä. Vetyä tuotetaan ensinnäkin elektrolyysissä uusiutuvalla energialla, sitten sitä vedystä tehdään synteettisiä polttoaineita. Mutta kun Wärtsilä ei itse myy näitä elektrolyysilaitteita, ja sitten tämä, mikä on se, sitten se voittava synteettinen polttoaine, sekin on vielä vähän auki.
tilanne on epäselvä. Sieltä voi tulla ammoniakkia, sieltä voi tulla metaania, joita molempia pystytään tietyssä määrin käyttämään. Wärtsilä moottorista itse asiassa metaania varsin hyvinkin kaasun sijasta, mutta sitten jos mennään suoraan vetyyn, niin sitten tilanne onkin taas vähän mielenkiintoisempi. Tällä hetkellä vielä niin kun vedyn käyttö suoraan polttoaineena niin on kyllä haastavaa perinteisellä niin polttomoottoriteknologialla. Sitten ollaan jo lähempänä sitten niin kun perinteistä kennoteknologiaa ja sillä puolella Wärtsilä sitten taas ei ole. Tilanne on harvinaisen epäselvä, että mikä se voittava ratkaisu tulee pitkällä aikavälillä olemaan, mutta se, että kun se on epäselvä, tarkoittaa sitä, että asiakkaat kyllä panttaa investointeja. Tuntuu, että tästä on useampi vuosi puhuttu tästä panttaamisesta, muun muassa tästä syystä, niin sijoittaja ei varmaan kannata pidätellä happea siis, että korkki lähtisi pullosta niin sanotusti. Ei, koska nimenomaan riskit on tosiaan, että mikä on se voitto, mikä on se pitkällä aikavälillä tehokkain paras tapa ja halvin tapa tuottaa sähköä, toisaalta sitten se tapa, johon kohdistuu vähiten niin kuin viranomaissäätelyyn liittyviä riskejä. Sen takia tässä tosiaan ollaan jalat pöydällä niin kuin monissa voimayhtiöissä kyllä, että mikähän näistä tarjollavasta vaihtoehdosta sitten olisi se kaikkien sopivi. Jos puhutaan sitten taas tuosta Marinen puolesta, niin tuntuu, että sielläkin on yhtä kuivaa kuin kuiva telakalle. Mitä sä sieltä odotat? Siinä on vähän samantyyppisiä parametreja. Sielläkin mietitään, tietysti laivoja rakennettiin takavuosina vähän liikaa suhteessa nykyiseen taloustilanteeseen. Kapasiteettia on runsaasti tarjolla monet laivoista edelleenkin kaijassa, ja niillä ajetaan aikaisempaa alhaisemmilla nopeuksilla. Mutta sama polttoaine ongelma sielläkin, että mikä on laivoissa se voittava polttoaine pitkällä aikavälillä. Onko se nestekaasu, onko se tosiaan metaani, onko se ammoniakki vai onko sekin vety pitkällä aikavälillä. Ja juuri tämän saman seikan ympärillä myöskin niin kuin varustamoissa mietitään, että millä laivoilla tässä voidaan turvallisesti luottaa, että niillä voidaan ajella vielä 25 vuoden kuluttuakin. Ja sitten tällä hetkellä niin kuin erityistä kysyntäpainetta ei myöskään ole etenkään tuonne Wärtsilä tärkeälle risteilijäpuolelle, niin kuin hyvin tiedetään. Että oikeastaan ainoa, mitä on ehkä tässä vaiheessa nähtävissä, että joskus 24-25 vuosina silloin alkaa sitten jo niin kuin pelkästään vanhan kaluston romutusten myötä, niin alkaa olla niin kuin uusimistarpeita, mutta sitä ennen tässä voi kyllä olla kohtuullisen kuivaa kautta niin kyllä useampikin vuosi. Kiitos Erkki näistä kommenteista. Toivotaan nyt tietysti suomalaiselle suuryhtiölle menestystä, että nämä harmaat pilvet taivalta väistyisi. Käykää lukea viimeisen premium-raportti Indes.fi, jos olette premium-jäseniä tai seuraa Wärtsilää, mikäli nekin kommentit kiinnostaa enemmän. Tässä vaiheessa kaikille oikein kivaa tuloskauden aloitteluun. Lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.